Tää kanava on Palasia arjestamme, jakso 128. Ja mä oon Riikka. Tätä videota kuvaan juhannussunnuntaina, eli 23. päivä kesäkuuta. Onpa mukava, kun sä oot tullut katsoa tätä. Tällä kertaa on vähän erilainen jakso. Niin kertokaapa sitten mielipidettä, mitä tykkäätä tämmöisestä. Mä nyt päässyt kuvaan semmoista ihan normaalia jaksoa, niin mä teen tämän vähän eri tavalla. Viime jaksossa mä kertoin, että oon alkanut se arvonta. Ja siihen voi osallistua tämän kuun loppuun asti. Että arvon voittaja sitten ensi kuun alussa. Ja sitten voittajalle ostan sieltä Jyväskylän neulefestareilta lankaa ja jotain muutakin. Voittajan toiveiden mukaan. Että otan niitä toiveita vähän huomioon. Ja voi sitten olla, että jos tämä voittaja on siellä festareilla, niin saa sieltä sitten sen palakinnon suoraan multa. Mutta menkää katsoa sitä edellistä jaksoa, niin näette sitten sieltä, että miten siihen arvontaan osallistutaan. Arvon sen tosiaan silloin ennen festareita. Eli olisiko vaikka sen viikon keskiviikkona. Onnea arvontaan ja tervetuloa katsomaan tätä jaksoa. Tässä jaksossa mä esittelen tämän mun Piece of Silver neulepajan, joka on valmistunut nytten tässä juhannukseksi. Tää on siis Ravelysä maksullinen ohoje ja tämä on suunnitellut Veera Välimäki. Tämä ohoje mä oon saanut Marilta lahjaksi. Kiitos Marille siitä tosi paljon. Mä tekin tämän koosa M ja tekin vähän pienemmillä puikoilla entä ohojeensa, eli 2,5 ja 3,5. Lankana on Silmusolmun merinosukkis, jossa on 75% merinoa ja 25% on sitä vahaviketta. Saasa grammassa on 420 metriä. Eli tää on ihan vähän ohuempaa, entä se ohojen mukainen lanka. Niin siksi valittiin tuon MK. Lankoina tässä on nämä värit kelo, kaarna ja kaamos. Kelo on harmaa ja kaarna on ruskea ja kaamos on tuo musta. Tämä koko kerä meni tuota kelolankaa ja muita jäi tosi vähän. Eli yhteensä tämän painaa 286 grammaa. Tää on tosi ihana paita. Mä oon käyttänyt tätä jo ja mä tykkään tästä ihan hirveän paljon. Ja tää lankakin oli ihan tosi mukava neulottava. Mä suosittelen tutustua tähän ohjeeseen. Tää löytyy Ravelystä maksullisena. Ei silti maksa kuin muutama euron. Ja tähän riittää ne vajaa 4 vyyhtiä tää lanka, että mulla meni tämä vajaa 3. Tosi ihana peruspaita, ja joka passaa niin mekkojen kuin housujen ja hammeittenkin kanssa. Kiitos vielä Marille tästä ohjeesta ja mun ystävälle ja miehelle näistä langoista. Mä oon siinä langanostolla koossa, niin oli tosi kiva, että pääsi silti neuloon tämän paijan, josta oli haaveillut jo jonkun aikaa. Näistä sukista mä sitten kerron tuossa mun tulevassa eli seuraavassa jaksossa enemmän. Tässä oli tämä jakso. Kiitos kun katsoit tämän. Ja seuraava jakso tulee sitten taas viikon päästä ja 2 viikon päästä. Tai vajaan 2 viikon päästä oikeastaan jo ollaan siellä Jyväskylän neulevestareilla. Toivottavasti jätät kommenttia, mitä tykkäsit tämmöisestä vähän erilaisesta jaksosta ja jaksat tulla sitten kattoon taas viikon päästä uutta jaksoa. Ihanaa kesäkuun loppua ja muistakaa toki se edellisen jakson arvonta. Moikka!